Alright, tervetuloa byyrin pariin jälleen kerran. Viikko on vierähtänyt, aika siirtää katseet kotimaiseen jalkapalloon, mitä on tapahtunut kentillä ja kenttien ulkopuolella. Ja tänään spesiaali keissi. Tänään on vieraana Kari, suuri kotimaisen jalkapallon kuluttaja ja ystävä. Tervetuloa byyriin ja kiva kun pääsit tulemaan. Hei kiitos, mahtava olla täällä pienellä kahden päivän varoitusajalla. Mutta Kyllä. Kiva, kiva päästä tänne. Tällaista on jalkapallomaailmassa. Paljon tapahtuu lyhyessä ajassa. Ja hei, tota, lähdetään pureutumaan pidemmittä puheitta viikon tapahtumiin. Aloitetaan veikkausliigasta ja ennen kuin mennään matseihin sen tarkemmin, niin on nähty ensimmäiset valmentaja potkut Eli kaksi tappiota, yksi tasuri Kuopio palloseurassa tarkoittaa, että valmentaja luiskaa. Minkälaisia on mietteitä? Joo, siis kyllä mä sanon, että nyt, nyt tota, oikea päätös. Siellä budjetti on iso ja tulosta ei tule, niin kyllä nyt siellä on sitten tota tuttu, tuttu, mies pistetty, pistetty, taas luotsaamaan, ja eiköhän se siitä lähde nyt? vahva usko mulla kyllä, että niin lähtee nyt korjaantumaan. Että. Mä oon samaa mieltä ja mun antaa vastauksia ainakin siihen kysymykseen, mitä ennen kautta paljon mietittiin, että oli vähän ennakointia, että, että onko tämä kupsille välikausi ikään kuin, että mm. siellä on jätkiä vaihtunut, vähän pelättiin, että meneekö rahahanat kiinni ja näin poispäin, että tota, pelaillaanko kausi vaan läpi, mutta jos seuraa. Niin taustalla reagoidaan näin nopeasti heikko kauden alkuun, niin kyllä se tarkoittaa, että tästä halutaan oikeasti tulosta tästä kaudesta. Niin, ei siis, että sä millin budjetilla niin lähde niin kuin ottaa välikautta, tai sitten sulla on niin, kuin, niin sanotusti todella kova, kova tota, käsi, että ky, kyllä tuossa on niin kuin rahasta kyse, ja, ja nyt sitten tota vedetty, vedetty tota vanha velho, velho takaisin ja tulosta, että se on erittäin mielenkiintoista tänään nähdä, että tota, mikä, mikä on meininki, että siellä on varmaan ainakin näytöhaluja on, on että tota, ei, ei, ole mennyt niin kuin halutaan. Ja tänään varmasti tota, tulee, tulee, kyllä tota, semmoinen, että nyt näytetään. Että. Kyllä. Mielenkiintoista nähdä, kuinka nopeasti lähtee tota, käyrä toiseen suuntaan. Kenttä äh, kentän ulkopuolisia juttuja mm -hmm. vielä toinen, mikä ehkä hyvä nostaa esiin. HJK julkisti vähän talouslukuja tota, täällä kuluneella viikolla. Liikevoitto 2,5 miltsi. Löytyykö samanlainen Herran pankkitililtä? Ei, ei, ei nyt, eikä varmaan koskaan. Tota. mutta siis, ihan siis kaikilla meriteillä niin tota, upea, upea, suoritus. Et, tota, et viiva, viivan päälle ennen, ennen veroja niin tuommoinen tota, tota, homma, niin kyse luo, luo uskoa, että tota, se raha, raha poikii, poikii tota, vielä hyvää. Että se saadaan, niin kuin, saadaan tota, nyt, nyt, käyttöön sitten... Tota, katsojille ja sitten ennen kaikkea tota fir tolle tota joukkueelle, niin joukkuelle tota poikki varmasti hyvä. Ennen kaikkea uskoo, että tota Kyllä. tehdään oikeita asioita. Joo, ja mun mielestä näin se pitääkin mennä. HJK okay. on kuitenkin se Suomen suurin, suurin seura, että Suomi uskottavuuden kannalta on tärkeää, että edes se, mm. se niin kuin terävin keihän kärki pystyy tekemään tulosta. Se, että se on noin hyvä tulos kuitenkin taustalla koronavuosia ja maailman tilanne aika epävarma, niin, niin mun mielestä aika Aika hienoa. Kyllä, kyllä. Tässä tota, täytyy toivoa, että muut seuraa perässä ja, ja myös, että HIK pystyy juos fiksusti tavallaan tämän rahapinon sitten pistämään omaan toimintaansa ja kehittämään entistä enemmän sitä, sitä toimintaa. Hyvä. Paljon tapahtuu taustalla, mutta paljon tapahtuu myös kentällä. Otetaan hei vähän nostoja nyt kuluneen viikon matseista tai matseista, jota on viime, viime makasiinin jälkeen tullut. Haka Oulu 2 siellä on hakalla siis EuroPeli-kausi, ja mitä, mitä tota, sä katsoa paikan päällä. Joo, mä olin, mä olin tota ekaa kertaa pääsin tota tehtaan kentälle ja kyllä, kyllä oli tota hyvä, hyvä uniikki ympäristö ja tota, tunnelma oli kyllä hyvä. Että, kyllä, mä, kyllä mä dikkasin. Että. Pelillisesti mitä käsitin ottelusta, katsoin itse koosteen pelkästään ja sitten vähän juttelin muiden kanssa, niin, niin ilmeisesti Haka hallitsi ekaa puolekasta aika, Joo. aika hyvin. Mutta sitten tapahtui jotain tokalla oliko haka huonoutta vai, vai tota Duarten ja o Oulun paremmuutta, mutta toinen puoli aika mentiin sitten aika lailla toiseen päätyy. Joo, siis kyllä mä näkisin, että sitten niinku käynnistyi se Oulu, mikä on nyt esimerkiksi ollut klubia vastaan liikakapissa. Että tota, ja itse, itse povan, oliko se niin, että pova sitten neljän sakkiin Oulu, niin mä, mä itse tota jopa uskalla ottaa pykälä ylöspäin, että mä povaisin jopa kolman. Podiumille? Kol kyllä, kyllä. Et tota, se on ollut mun mielestä tota pirteä. Ja rasse, rasse tota sieltä alkaa lämpeä, nyt pääsee taas pelikentille. Niin. Kyllä mä sanoisin, että se oli niinku se, että se Oulu, Oulu niin sanotusti heräs, Että se alku, a alku oli tota, vähän semmoista tahmeita, mutta niin sanotusti sitten tuli se Oulu, mitä on nähty nyt jo Liika. Täytyy toivoa, että se oli oli Oulun hyvyyttä eikä Hakan huonoutta, koska kaikki ei jälleen kerran, että Hakakin pärjää sitten eurokentillä, että mm, ilman muuta. ei toivota heillekään minkään sortin välikautta. <coughs> no sitten vähän mielenkiintoinen kuvio. Uh, VPS HJK, aluksi Vaasassa 01, sitten heti perää HJK VPS 40. Ensinnäkin ennen kuin mennään tuloksiin, niin mitä mieltä tästä, että, että pelataan tämmöinen back to back, eli samat jengit vastakkain peräkkäisissä peleissä? On, siis mun mielestä se lisää mielenkiintoa. Okay. Sä pystyt, ottamaan ottaa siinä niinku vertailukohtia tavallaan, että nyt te, tota, oli hyvä, hyvä kotona. Et, et oikeastaan se, tota, no he otti, otti vastaan lähestulkoon koko pelin, mutta tota, nyt nähtiin sitten, että mitä, mitä kotiluolassa sitten tota, Voltilla tapahtui, niin kotona Vepsulle vaan se yksi soiri hyvästä, hyvästä tota suorituksesta, niin, tota, Kertoo, kertoo, siitä, että he on, he on kotona, kotona tota, vahvoja, mutta tota, on, toi, on, toi, klubi kyllä pelottavan, pelottavan tai kuka sanoo pelottavan, mutta niin todella vahva himassa. Että, mm. tota, neljä, neljä, siellä ja heillä Radu mitä on nyt vähän ihmetellyt, mikä on, mikä on mies, että hän on hyökkäjä, mutta tota, maalit puuttuu, niin on ruvennut lämpeen nyt, että paino pari häkkiä. Sitten, niin tota. Mut mun mielestä toi on lisää mielenkiintoa kyllä. Okei. Okay. ehkä vähän eri kannalta tai siis en näe asiaa ehkä niin positiivisena lähinnä sen takia, että, että on, voi olla niinku tosi paha joukkueelle, jos miettii, että HIK on ollut paljon äijä lasaretissa, ja he kohtaa ka kaksi kertaa, olisi kohdannut esimerkiksi kupsin, joka olisi heidän niinku päävastustaja. Niin periaatteessa on sitten todennäköistä, että sä otat dunkkuu päävastustajalta, niin häviät kuusi pinnaa saman tien, sen takia, että pelit on peräkkäin ja sulla sattuu olemaan silloin kaudessa semmoinen hetki, että sulla on paljon äijä lasaretissa. Mm -hmm. Et se on siinä mielessä mun mielestä vähän ehkä, ehkä huono kuvio. Toisaalta kyllä siitä löytyy ehkä positiivisia puolia. Se mitä mä itse näen tuossa niin HJK kannalta positiivisena, kun miettii, että jälleen kerran europelikausi kausi edessä. Ja siellähän pelataan kuitenkin karsinnoissa, niin, niin lyhyen ajan sisään sama jengi vastaa kaksi kertaa. Niin mun mielestä oli siistiä nähdä, että HJK, okei, okay, ne pisteet kotiin Vaasasta, mutta ei ollut ehkä niin, niin kuin dominanssia, ainakaan mitä katsoo tulostaululle. Hmm. Mutta sitten ne pystyi sen jälkeen valmennusjohto analysoimaan matsin, kun tultiin kotiin, niin se peli niin tapettiin aika nopeasti. Eli tavallaan Koskelan ja, ja, muun staffin reagointikyky siihen, että okei, okay, me pelattiin tällaista jengiä vastaan, Nämä hommat ei toiminut, nämä hommat toimi, mukautetaan ja sitten saadaan saman tien se tulos. Et se oli mun mielestä niin kuin klubin kannalta hyvä juttu ja ehkä jo, jo, jossain määrin voi olla hyvä treeniä europeleihin, vaikka siellä sitten vastus koveneekin merkittävästi. Niin, niin kyllä, kyllä. Mutta sitten tuossa toisaalta, että on, on se sitten sun odotettu pahin pahin vastustaja, kuka tahansa, niin klubin tasoinen jengi, niin se lähtee aina voittamaan. Et mm. pelataan sitten kaksi tai kolme peliä niin kuin niin aina, aina lähdetään voittamaan. Mutta tuossa on tietenkin riski, että jos siellä on semmoinen niinku potentiaalinen, potentiaalinen tota, tasaväkinen, niin sitten kävisi niin, että ukkoja on lasaretissa, niin kuin sanoit, niin tota, sit, sit, siinä on isot menetyksen paikka. Mutta aina pitää lähteä kuitenkin niinku hoitaa se homma hima klubitasoiselle jengille. Näin on. Pieni katsaus sarjatilanteeseen. HJK edelleen kärjes puhtaalla pelillä. Nolla päästettyä maaliin. Um, Jokainen joukkue on avannut nyt jo pistetilin, mikä lupaa mun mielestä hyvää siinä mielessä, että, että ei ehkä semmoista todellista heittopussia ja pisteautomaattia tämän vuoden liigassa ole. Jopa nousia KTP nappasi eilen tota, täyden pistepotin, että hienoa, että Kotkassakin homma lähtenyt oikealle raiteille nopeasti. No nollakerholaisia tehtyjä maalien tota, puolesta on vielä VPS, eli siellä ei hommaa lähtenyt oikein liikkeelle ei, ei, ole, ei ole lähtenyt. Että tota, taistelua, niin kuin sanoin aikaisemmin, niin taistelua, tarjos, tarjos kotonaan, mutta tota, maalit. Niin. Missä? Ei näy. Ja, ja, ja kuka sitten lähtee niin tekemään ne tota, niin erittäin mielenkiintoista. Eikö siis Suomen kapissa ollut mikä tulos vastaa? Joku junnujengi, eikä ollut? Joo, siellä on Oulusta. Oulusta on tulossa tota, onko se Herkuleksen Tervarit juniorit okay. on tulos, tulossa, tulossa tota, ensi keskiviikkona Oulussa, Oulussa niin tota, siinä, on, siinä on nyt paikka niinku paukuttaa, että oliko viime, viimeksi, niin viime vuonna niin onko se 08 päättynyt, Et nyt on sitten niin maalinteen maalinteon treeniä aika niin sanotusti. itse luottamuskuntoa. Jo, Avaisikohan se, se sitten sen niin ketsupi, pullon sieltä, että oikeasti, että kyllä mekin osutaan. Toivottavasti. Ensi Toivotaan. keskiviikkona se nähdään sitten. Just näin. Ja sitten hyvä pitää silmällä vähän suomalaisten Euroopan joukkueiden No, klubi johtaa liigaa, mutta muuten näyttää sitten ehkä vähän hälyttävältä. Honko vasta seitsemäntenä. Okei, niille ei ole ehkä ollut ihan helpoin, helpoa alkukausi niin vastustajien mielestä. Haka 9. Siitä on nyt ollaankin käyty läpi, että, että, milloin pitää painaa paniikkinappulaa ja kupsi, sen tempun tekikin jo. Eli tässä mielessä, jos katsoo nyt Veikkausliiga-sarjatilannetta, niin, niin voi tulla kylmää kyytiä kaikille muille paitsi klubille eurokentillä, mutta ehkä vähän liian aikaista antaa vielä sen suurempaa tuomiota sen suhteen. Niin kyllä, että tuota, kaikke ehtii kyllä tapahtuu ja ei, ei, nyt vielä, vielä tosiaankaan, että nyt, nyt erittäin mielenkiinnolla seurataan tota kupsia, että jos se lähtee nyt kääntymään, kääntymään se homma, homma että niin katon se hänen haastattelun niin tota Yleltä, niin pelisysteemiä nyt jos saadaan, niin siellä on toisen, toisen tota, niin sanotusti rakennuspalikat, mutta jos hän saa nyt muovattua sitten se oma, oma uomaa, niin se voi olla. Et ei tuossa niinku kannata takkia auki todellakaan klubin vielä olla, et niin vähän mm. pelejä pelattu. Että. Kyllä. Hyvä. Hei, katsotaan sitten vähän ykköstä. Sielläkin homma lähtenyt tosiaan liikkeelle ja useampia otteluita jo, tai muutamia pelattu per jengi. Knistan kärjessä ennakoissa sinne ajateltiin vähän eri joukkueita, eli Helsingin IFK ja TPS, mutta Knistani siellä tällä hetkellä kärjessä. Onko, onko tota nousujuna puksuttamassa? Niin, to, no tuohon on se sama, että ollaanko vähän aikaisessa, mutta tosiaan olin, olin katsomassa, sä olit siellä tota Derpyssä mm. paikalla ja tota, sieltä, oliko se 2-0? Joo, joo. 2-0 ja mä olin nyt sitten tota Ogelissa Oulun kylässä perjantaina Et tunnelma, erittäin hyvä, ja peli, peli, näyttää kyllä niin kuin, näytti hyvältä, että tota, voidaanko me nyt niin kuin sanoa, että puksuttaa kyllä, että me, en, kuin pitkällä mennään, mutta että kyllä, kyllä tuolla tolla pelillä niin tota, pari, pari napsuu vielä sieltä, tota, kattelin, kattelin tota Markkanen hyvin tuli hakemaan, hakemaan sitä palloa ja tarjosi hyviä maagisia oivalluksia tota, tota sinne alas tai sivulla ja sitä kautta sitten, mä sanoisin, että pari, pari pykälää kun siellä treenataan, että missä mies on, että hänelle saadaan se vielä, niin voi rupea tulemaan niin kuin tuhosaa, tuhosaa. ja No Pilkku osoittikin sitten, että aika, aika varmasti on ennenkin vetänyt, Et ei, ei paljon jättänyt kysymystäkään, että tota, ottaako, ottaako kiinni vai eikö, että sen verran hyvin veti. Kyllä. Ja sieltä itse asiassa sitten, milloin se rupesi rokkaamaan vielä siinä JIK vastaan, niin oli se toinen puoliaika, niin kyllä mä semmoisen niin pelaajan sieltä maksimo, maksimoon sieltä tota, kattelin, että tota, erittäin piirteet keskikentän meininki, että kyllä hänelle kyllä niin kuin soisi peliaikaa. Niin. Se on hienoa, maksimo on iso junnu lupaus ja sitten aika lailla kyykännyttäisi jonkun aikaa, mutta hyvä, jos on nyt löytänyt ikään kuin uuden konin kipinän, tota joukkueesta, ja täytyy toivoa, että nuorella ja viimeiseksi pysäkiksi, vaan siitä on vielä sarjaportaat ylöspäin ja miksei ulkomaillekin kuitenkin kohtalaisen nuori kundi vielä mm. kyseessä. Uh, ehkä muita poimintoja, nousia joukkue, Käpylän pallo, Käpa kolmantena. Mun mielestä aika positiivista, että saadaan tuommoinen sympaattinen, sympaattinen, seura niin nousia Ja niin tämmöinen pirteä alkukausi kausi siellä. Niin. Ja sitten taas kolmas Helsingin joukkue, Helsingin IFK, viimeisenä nolla pistettä, nolla tehtyä maalia. Niin, kyllä mä ehkä tuohon käpään, käpään, nyt tarttuisin, että onko siinä sitten nyt ne derpyt? Mm. Et, et olisiko siinä nyt semmoinen, että jos miettii, että me ykkösen, ykkösen derbyyn, niin siinä tota, sinne tota kotipesää tai sitten tota käpällä, niin tarjosko se nyt sitten semmoisen niin meiningin? Et, et, Pelillisesti niin, varmaan voi niin, olla, niin. että se on niin kuin se tällä hetkellä niin mehukkain derby niin Knistan ja käpän välillä. Ja, ja tuolla niin käpä, kun katsoo tätä, näin me puhutaan Knistanin jo, niin siellä varmaan niin nauretaan, että katsotaan, katsotaan nyt, että me, me näytetään sitten toivon mukaan. Niin kuin, niin. Mm. Kyllä, jännä nähdä. jännä nähdä mihin Ykkösen tota, tilanne kehittyy tässä näin, mutta kakkonen ei myös nyt käyntiin. Ja, ja, no ka, kaikkia siis ää, sarjoissa mielenkiintoinen kausi jäljellä. Nythän on siis viimeinen, viimeinen vuosi, kun pelataan tällä systeemillä, ja sitten sen jälkeen tulee tämä kuuluisa ykkösliiga Kyllä. lanseerataan. Siihen voidaan ehkä uppoutua myöhemmin tässä kauden edetessä. Mutta tota, tosiaan kakkonen käyntiin, ja, ja um, mitä katsoin tuossa noin tekan kerroksen matseja, niin paljon on tullut maaleja. Et kaiken kaikkiaan on 3,4 maalia per ottelu, mikä on mun mielestä aika paljon. Piti ihan tsekkaa, että mitä isoissa liikoissa maaleja lätkitään, niin valioliikas viime kausina on ollut keskimäärin noin 2,7 per ottelu. Eli siinä mielessä viihdyttävästä sarjasta varmasti kyse. Sä kävit kattoo HJS vastaan PIF eilen, eikö vaan? Joo, eilen, eilen oli tota Meijerin, Meijerin tota tekonurmella 300, vajaa 300 iloista Hämeenlinnalaista ja varmaan paraisiltakin <coughs> tullut sinne. Ja meininki oli kyllä niinku hyvä. Ja niin kuin sanoit tuosta pelistä, niin se on, se on niin räiskyvää, räiskyvä. ei se ole semmoista niinku taktista kyttäilyä, vaan kyllä siinä niin mennään, mennään tota päästä, päästä päähän ja se on, se on viihdyttävä. Ja tota, osa viihdyttävyys tulee se, että sä oot lähempänä kenttää. Eli tota, mäkin pitkästä aikaa nyt, tota, silloin viimeksi omilta pelaaja niin sä oot niin valme valmentajien ja sitten tota, ton tuomarin kommentit, että siellä kun tulee pelitilanteita, niin kuulet, niinku että mitä se tuomari niitä opastaa ja ohjaa. Mm. Ja se oli kyllä niinku sieltä, sieltä tota nosto, että oli hyvä, hyvä dumari. Okei, okay. dumarille ei lällä tehty. Ei, ei. Hieno homma. Hei, hoijassa mun mielestä mielenkiintoinen ää, nosto tavallaan tähän. Näin. Sieltähän lähti, tämä on aika lailla uudistunut joukkue viime kaudesta, valmennusjohto mennyt uudestaan, paljon nuoria omiin junnui, otettu mukaan, mukaan remmiin ja, ja sieltä lähti sitten niin kuin menneiden kausien iso syömähammas Emeli Raittinen juurikin AC Ouluun ja on napsinut siellä ihan peliminuuttejakin jo. Eli mun mielestä myös mielenkiintoista, että kakkosesta voi, voi pomppaa saman tien liigaankin ja, ja ihan niin kuin pelaavaan kokoonpanoon. Että tota, hyvää duunia Hämeenlinnassakin Joo, tehdään. Ja kyllä, mä nostasin itse asiassa nyt sitten, kun katso sitä, niin tota, Hämeenlinna HJSn kymppi, Hamsa niin tota, paukutti, paukutti kyllä, että se oli se 1 yks, yksi kaksi päättyi, niin tota, se oli Hamsa, Hamsa paukutti sieltä puoli, puolikentästä niin tolppaa ja tolpan kautta sitten niin tota, okay. maalivahdista sisään, Et se oli kyllä niin kun, se oli magea. Muutenkin, muutenkin pirtee, pirtee, tota, keskikentäpelaaja, että right. häntä, häntä, tota, häntä seurantaa. Häntä seurantaa, numero 10 HJSLtä. Hyvä, hei siinä on nopea leikkaus, missä mennään me eri, eri, sarjoissa, mutta ehkä tota, voisi ottaa tähän näin viimeiseksi vähän puheenaihetta itse ottelutapahtumista. Sulla on ollut nyt tämän viikon loppu projektina käydä katsoa kaikilta kolmelta korkeammalta sarjatasolta, eli veikkausliikasta ykkösestä kakkosesta matsi. Ja tänään tota, on vasta edessä, olet menossa HJK AC Oulun matsiin, mutta miten osaat ilmeisesti talvesta ajan lähtien käynyt katsoa klubin pelejä, niin jos haluatko puhuu puitteista Boltilla ottelutapahtumista. Viime kaudella iso uudistuksia tota, ravintolapuoleen tultiin kovalla ryminällä ja piti kaiken muuttua positiiviseen suuntaan. No vähän jäi pannukakuksi ja tota, sitten pistettiin pakka taas ympäri täksi vuodeksi. Miltä siellä on näyttänyt niin kuin katsojan silmissä itse ottelutapahtuma? No joo, niin kuin sä tuossa alustit, että siellä nyt etenkin Boltilla, missä on eniten viettänyt aikaa, niin siellä, siellä nyt haetaan sitä, on haettu sitä konsepti ja talvella, talvella, se oli, oli tiesi, ties mitä, <coughs> mutta tota, nyt sitten kevät, sa saatu kevät tänne näin, ja boltillakin alkaa vessa, vessa tota putket sulamaan, niin <tos> <tos> pääsee sis sisä sisävessaan ja nyt, nyt siellä on tämä lanseerattu pelipäivä, burgeripäivä, eli sinne tota aurinkokatsomon taakse, taakse tota ne burgerivaunut sinne ja musiikki pauhaa, sä pääset sinne ilma, ilman lippua vetää burgeria ja nauttia antimista. Ja tota, nyt, nyt näyttää siltä, että voitaisiin olla niin oikeaan suuntaan menossa. Eli tolle matalalla kynnyksellä sä saat sieltä lämmintä, lämmintä ruokaa. Ja hehän nyt tiedotti, että siihen lämpimään ruokaan, niin siihenkin on tulos nyt sit laajennusta, että se ei välttämättä pelkää pelkkää burgeria. Toivotaan, että nyt osuu niin kuin nappi ja, ja saadaan tuo levottomuus niin kuin siitä, että kuka, kuka milloinkin on niin ravintoloitsijana, että nyt saadaan niin lukkoon se, että Kuka et sit, kantaa vastuun? Niin, kuka kantaa vastuun sitten tota, nyt mennään oikeaan suuntaan, niin sit sitä jatketaan. Kyllä he sieltä niinku kuuntelee, kuuntelee ja mä oon itsekin laittanut Instan kautta palautetta, että mikä toimii ja mikä ei. Niin aika usein sieltä vastataan, niinku, että kiitos palautteesta, ja toivottavasti eteenpäin mennään. Kyllä. Jos tuommoista tulosta tahkoa, niin kyllä se pitää saada sitä vähän muutakin kuin nakkimukia. Jengille. Joo, joo, ja nyt ruvetaan ehkä, tota, aina puhutaan hi hinnoista, niin ruvetaan ehkä olemaan, siinä on se toinen juttu, mihin ehkä nyt tässä mennään, mutta onko onko se yhdeksän ja niin onko se vähän vai paljon, niin jokainen voi sit miettiä itse. Kyllä, kyllä. No ykkösessä kanssa on tehty nyt katsoa siellä matsia. Ja tota, mitä katson tuosta tähän vähän taas tilastoja, viime vuonna ykkösen runkosarjan yleisökeskiarvo oli 799, tänä vuonna tähän mennessä yleisökeskiarvo on ollut 854. Eli niin kuin viime jaksossa nostettiin esiin, niin, niin Veikkausliigassa oli positiivinen trendi. Näyttää siltä, että Tykkösessäkin on okei, kuinka paljon se on siitä, että, että, siellä on tota Helsingin IFK mukana, jolla on totutusti tai tunnetusti vankka kannattajakunta varmasti vaikuttaa positiivisesti keskiarvoon, mutta hienoa nähdä, että siellä on tämmöinen meininki. Mutta miten muuten musta areenalla tota, ottelutapahtuma oli rakennettu? Oliko viihtyisää? Oli, oli viihtyisää. Tosiaan eka kerta, kun siellä, siellä tosiaan kävin, musiikki pauhas, siellä oli ihmiset iloisella fiiliksellä, fiiliksellä että tota, makkaraa tuli helposti ja juomaa oli niinku tarjolla. Et tota, et, mulle se oli positiivinen. Kyllä mä sanoin, että mä niinku vähän tunsin olevani ogelilainen, kun sinne meni. Varsinkin pelin, pelin aikana niin tota, tunnelma ei ainakaan laskenut. Et, et tota, erittäin hyvin. Siinä oli tosi, tosi tota, hauska seurata niin juniorit, kun ne otti niin kuin, niillä oli oma, lippu ja tota, hyvä meininki, ja samat chantit, chantit oli mun mielestä niinku positiivisia, ja hyvä niinku, hyvä meininki, kyllä mä, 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 tykkäsin. Hienoa. Mitä sitten kakkonen tuoreempana nyt eiliseltä? Tota, ei vielä päässyt pelaamaan kotipyhättöönsä, vaan oli evakossa talven jäljiltä, mutta miltä siellä näytti, näytti meininki ja onko hajua paljon oli katsojia? Joo, katsojia oli karvan vajaa 300. Okay. Että oikeastaan se, mitä ne penkit, penkit siinä vetää, että tota, tiiviisti, tiiviisti, minäkin olin siinä Hämeenlinnalaisten tota, hyvässä, hyvässä huomassa. No siis kahvi, kahvitarjoilu löytyy ja musiikki, musiikki on, mutta tosiaan onhan nyt, kun he on siellä evakkokentällä, niin onhan se vähän, että heillä on ne puitteet, mitä, mitä heillä on, että ei sieltä välttämättä niistä kaiuttimista musiikki lähde yhtään sen kovempaa, vaikka koettaisiin huudattaa. Mm. Mutta niin kuin, positiivinen vire, ja tota, onhan, onhan heillä nyt, kun siinä oli se kausi alkoi, niin siinä on se oma, oma vireensä, että toivotaan. Se on nyt niin kuin, toivotaan, että se jatkuu, niin kuin, että se ei ole vain se yksi, 2 kaksi ekaa kotipeliä, vaan niin mm. että jaksetaan, jaksetaan, tulla huonommassakin säässä, kesäsäässä sinne mestoille Kyllä. Se, mikä tuossa on aina vähän sääli, kun kausi alkaa siinä oma hypensä on päällä, kaikki on tarmoa täynnä ja, ja siistiä päästä kausi avaamaan. Mutta sitten jos sä joudut se jossain evakossa, ja ikävä kyllä jotkut joukkueet tänäkin vuonna on eri sarjatasolla joutunut avaamaan tota, kautensa hallissa, niin onhan se nyt vähän silleen, niin kun, että se namu jää piippuun, et niin että sä saa sitten ihan maksimaalista intoa, että et, mitä tuolla nyt voi tehdä, kuka ei halua, että ilmastonmuutos vauhdittu ja saadaan nopeammin tänne lämpöä, mutta tota, on se vähän sääli, koska mitä jos tuollakin ollut vajaa 300 enempää juuri jos mennyt, niin mitä se olisi ollut, jos se olisi päässyt avaamaan kauden kaurialassa tota, omalla, omassa kotipyhätössä. Niin, uskalla, väittää, että olisi, olisi enemmän ollut porukkaa, <laughs> mutta tota, positiivista, että niinku tuo 300 tuli tuonne tonne noin, että tota, täytyy sanoa, että en, en osaa sanoa, mikä on HJS se keskiarvo niin normisti, normisti, mutta tota, mutta joo, kyllähän futis, on ulko, ulkopeli, että tota, kyllä se hallissa, hallissa tota syö. Siellä on ehkä vähän just semmoinen talvikauden pelin kalskahdus. Kyllä, kyllä, kyllä. Mutta kausi on saatu käytiin siis liigassa ykkösessä kakkosessa. Ja tota, tässä pieni katsaus viime viikon tapahtumiin. Hyviä matseja tulos tulevalla viikolla. Useammallakin sarjatasolla, unohtamatta tietenkään kansallista liigaa. Tänään siihen pureuduttu sen enempää, koska haluttiin nostaa kakkosta esiin, kun siellä sarjakausi on alkanut. Mutta eiköhän haluta pistää tältä erää tämä studioosuus pussiin ja lähetä pikkuhiljaa hipsimään kohti Bolt-areenaa, missä tänään HJK saa vastaansa AC-oulun. Pelejä myös muilla paikkakunnilla. Um, iso kiitos Kari, että pääsit mestoille. Kiitos. Kiitoksia katsojille, että olitte mukana. Menkähän katsoa jalkapalloa paikan päälle, sillä silloin se on parasta.